Joo, se olisi Abe ja Jope täällä uuden videon parissa. Sitten on nyt kulunut hetki sitten viime videosta. Ja tämä video aiheena olisi semmoinen, että keitetään nuudeleita kaikissa omituisissa kaikissa nesteissä ja semmosissa. Tai no, nyt aletaan kuvaa vähän enemmän näitä videoita, niin ei muuta kuin lähdetään videon pariin. Sillä välin kun nuudelit keittyy, niin voidaan ottaa taukojumppa. Ensin 10 X-hyppyä. Hop, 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 hop. Sitten paikallaan juoksee 10 sekuntia. Hop, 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 hop. Ja sitten vielä 5 punnerusta. Ja siinä on taukojumppa. Alkaa hikeä otsalle tulla. Ja seuraavassa olisi vuorossa maitonuudelit. Ei mua pelottaa. Nyt. Hei! No ihan sikoo pahoja. Kauttiin testata kotona. Nyt kyllä pitää sanoa, että ei kyllä mitään sanottavaa. Ja toivottavasti seuraavaksi olisi jotakin parempaa, koska ei sovi maito, ei sovi nuudeliin. Ei varsinkaan lämmin maito. Hei. Maito sopii kyllä, jos juo nuudeleittenkään ihan ok, mutta ei kannata laittaa nuudeleihin. Ei ole kyllä hirveän hyvää tuote. Ei ole hyvää. No niin, ja tässä olisi toinen nuudeli nestesekoitus. Ja tää on Coca-Cola nuudeli. Me unohdettiin tuossa alussa nyt, mutta meillä oli ideana, että me maistetaan aina tätä juomaa ennen kuin, ja annetaan sille arvosana ennen kuin aletaan maistamaan nuudelia. Niin, mutta kaikkihan nyt tietää, mitä perus Coca-Cola on. No sehän nyt loppuu, mutta ei se mitään, silti Coca-Cola. No niin, vaihdetaanpa se ensin. Nyt kyllä pitää sanoa, että on 10 kautta miljoona. Niin on hyvää. Normi Coca-Cola. Perfect. Entäs Aapenin arvosana? Perfect kautta miljoona. Nonis. Aletaanpas maistelemaan. Miltäköhän tää maistuu sitten? No. Noniin. Noniin. En mä nyt syö yötä ahkasi. Otetaan vähän tätä Coca-Colaakin ja NYT nyt. Oli kyllä pettymys. Mutta on tää parempi. No joo. Mutta silti aika ei kyllä hirveän hyvä. Tää maistuu glögille. Muuten lämmitetty Coca-Cola yhtä kuin glögi. Sama. Just no Aapeli, mihin me tää laitetaan? Ei muuta kuin ryhdytään hommiin. Hyvästi! Ja seuraavana tuotteena Prime Fridge Cherry Ferry siis. Vaikka tää ei olekaan enää semmoinen juttu tai trendi, niin ihan sama. Otetaan tää kuitenkin. Tää on kuitenkin varmaan uusin Prime. Tai no, tää on uutuus Suomessa.
Niin. No, eikös lähdetä eka maistamaan Fritzi Cherry Freezea? Joo. Mä oon maistanut ennenkin tätä vähän, mutta yhdeltä kaveriltani, en nyt nimeä sano, mutta Aapelia olen maistanut nyt vielä. Tää maistuu vähän. Eikä mikä se niin? On se yksi sana. Ota kun mä mietin. Sä voit Aprilsilla kertoa. Mä väliin kertoa sun mielipiteen. Tää maistuu jollain tavalla jotenkin semmoiselta, että täällä olisi jotain lyllyä sisään, vaikka ei tää oo. Tää on jotenkin hirveä, vähän liian imelää. Niin mä sanon, että tää saa 2/5. Perus. Sitä no perus. Niin, perus primea. No maistuu vitsi kun mulla menee sanat sekaisin, sitä mehutiivisteeltä. Mutta niin. Sanokaa kommenteissa, jos haluatte muuta semmoisen videon, missä me vaistellaan eri prime-makuja. Ehkä vähän myöhemmin, mutta no joo ei. Mikä arvo saa? No 3/5 maistuu Blue Raspberryltä. No, niin. Eikös lähdetä maistamaan tätä? Hyi, mä en pysty odottamaan tätä. Hyk. No, MB. Vähän jollain tavalla vaan kirpeä maku. Itse tykkään kirpeistä. Toi musta parempi kuin toi perus prime. Tai 3/5. Maistuu ihan pissalle. On 3/5, mutta ei tää kyllä hyvää ole. 0/5. 0. Pyörää 0/5. Hyi. No. Joo, ei tää kyllä hyvää ole. Tällä välin mainoskatko, kun Joel lähti asioille. Ja kommentoikaa ykkönen, jos teidän mielestä Ronaldo on parempi kuin Messi. Ja kommentoikaa kakkonen, jos Messi on parempi kuin Ronaldo. Joo. Ja muistakaa kommentoida. No, saataisiin lähteä nyt tätä kahvia maistelemaan. Nyt se on tehty siis tästä pikakahvista, mutta Miksi me tehdään tätä? teidän vuoksenne. Hyi. Jos meitä ei näyttää jälkeen, niin kattokaa Aape ja Vellu videoita vanhoja. Tai jos, kattakaa vaan. Ja mun sydällekin pysähti. Tää maistuu joltain palaneelta. Palaneelta puun kaarnalta. No niin. Älkää kysykö miksi me tiedetään. No, me jäädään Aapelin kanssa kahdestaan kärsimään tänne, niin ei voi muuta sanoa kuin se ois bye bye!